Haloo? Ei se kuulu meille. Kuule, mä yhdistän sut tonne keskukseen. Joo, totta ihmeessä me otetaan sun puolesta tästä asiasta selvää, vaikkei tää edelleenkään meidän osastolle kuulu, niin eihän voi olettaa, että sä saisit käyttää nettisivuja. Kirurgian poliklinikalla Jenni Virkkunen, kuinka voin auttaa? Joo, mä voin tarkistaa se. Annatteko nimen ja numeron, mistä voin tavoittaa? Joo, todella ikävää. Mä pahoittelen meidän puolesta. Näinhän se on. Kiitos. Kiitos samoin. Joo, hei. Seitsemän 30. Sinne sisään, ruskealle tuolille. Mitä sä kuvittelet tekeväs? Siis mitä? Hei, mä olen sairaanhoitaja Sari Perälampi. Mennään yhdessä tonne lääkärihuoneeseen. Onko vatsa toiminut? Joo, ihan hyvin on toiminut. Onko nukkunut? Aha. Inflammaatio. Ai. Valpoidessa arka. Useampi makrofagi. Seuraava osoite sarkofagi. Niin sama juttu kuin tuolla viereisellä potilaalla. Pahalta näyttää. Ei tälle tässä voi mitään tehdä. Ei. Huomenta. Mä olen teidän hoitava lääkärinne Anna Atula. Miten te voitte? No, se on vaan nyt jatkunut ja erityisesti se vaivaa silloin, kun jos mä... No jos ei ole maustamatonta, niin ota marinaadissa, herranjumala. Hei. Niin. Niin. Voi herranen aika sentään. Anteeksi, meillä on kauhea resurssipula. Tulenko hetkeksi käymään? No, tää on nyt vaan jatkunut ja tää erityisesti vaivaa silloin, kun jos mä... Anteeksi. Jatka vaan. Niin erityisesti vaivaa silloin, kun mä vaikka nousen ylös tai takas istumaan. Kuule, olisiko sulle hetki aikaa? Anteeksi.
Mä tulen ihan kohta. Thank you.